Vittu äijät, hihna räjähti. Tässä videossa siis korjataan Bemarin hihna ja kaikkea muuta kivaa. Tästä videosta on olemassa myös ykkösosa. Sen voi myös katsoa. Nyt meillä on stuntti. Tän pitäis kai olla tossa. Tää heiluu ihan vittusti. Niin me selvitetään mikä on homman nimi. Se on vittu hihna on vittus. Vittu. Mä voin selittää tästä vähän, jos joku ei niinku taju, että mikä tässä nyt on niinku pielessä. Se pitäis niinku tajuta tästä. Mä voin vähän selventää, sen pitäis olla niinku näin leveä. Se on huomattavasti niinku pienempi. Jos ei vieläkään tajuu, niin... Me suoritetaan stuntti. Stuntti ei ikinä tapahtunut. Siirrytäänpä pari päivää eteenpäin. No niin, Bolavi, let's fucking go. Mut nyt se toimii, kun meillä on rämpitetty tota... Olavi ei saa painaa nappeja. Olavi, paina jotain numeroa. Sit se on sun mielipide tästä. Joo, eli tervetuloa Halli-podcastiin taas. Me saatiin toi tohon noin. Me ollaan siis ammattitason autoasentajia. Et varmasti juuri sinä osaisi laittaa tuota noin juuri tuohon. Seuraavaksi pitää pistää nää tonne. Tää tekee asioita. Tää ei ihan niin paljon. Sen pystyy sanoa siitä, että se on pienempi. Mut anyway. Ja sitten täällä on yllätys. Ja kun joulu olisi taas koittanut ja olisi niin pieni mussu. Ihanaa. Nyt lähtee pohjapanssari tuu. Tää ongelma on se, että tää on niinku mennyt paskaks. Siitä on lähtenyt tää sisäosa ulos ja siksi ne hihnat räjähti. Sit se pitäis kääntää tosta niinku keskeltä semmosella Bemarin omalla työkalulla, mitä meillä ei oo, tai muuten toi mutteri pyörii tyhjää. Mut tähän on semmonen lifehacksi, että vittu ottaa pohjapanssarin irti, joka on puoliksi paskana. Ja sit me laitetaan tonne väliin jotain, ja niin sit sitä pystyy kääntämään. Tämä saa olla se työkalu. Pultti on niin vittun tiukas kiinni, ja tää pamahti poikki. Niinku, tässä lähti tää. Tämän toimintatuokion jälkeen me sprayattiin sinne tosi paljon jotain ruosteenpoistajaa, ja sitten Heikin faija kävi avaamassa sen mutterin. Hyvä, että on olemassa tommosia oikeita miehiä, jotka saa tommosia muttereita auki. Nyt mennään seuraavaan päivään, kun se on irti. Mitä Santtu? Mitäs tässä? Neljä muista. Isompi apina yksilö korjasi tämän tilanteen. Jep, se on outoa, miten tietekst välin tuntuu, että joku on ihan vittun niinku tiukas, mut sit tulee vaan tommonen vähän isompi, vähän vanhempi apina ja repii sen auki, niinku se ei ois mitään. Ne pienemmät, nuoremmat apinat ei vaan pystytä tämmösiä. Tästä pystyy nyt demonstroimaan hyvin, että tässä on tää vanha. Siihen, se on niinku tää ulko-osa lähtenyt irti, tossa on tommonen kolo, mitä niinku tässä ei oo. Tää on lähtenyt irti ja sen takia ne hihnat räjähti. No niin, nyt se rupee pyörimään, nyt se pitää jysäyttää. Ei. Isompi hihna Ines, nyt menee pienempi hihna. Mitenköhän se meneekään, se on seuraava haaste. No niin, hän on Inessä. Ei, no, ei jouduttu edes yrittää montaa kertaa, oli tosi helppo. Oli aika vittu netsi silleen loppujen lopuksi. kerrankin joku oli niinku helppo. Jep. Ei oo ikinä ollut tämmöstä autohuoltoa, että on mennyt niinku kaikki putkeen. Jusu iloitsi liian aikaisin. Ongelmamme on nyt, että tästä yhdestä palasesta on mennyt kierteet. Jep, se on toi kiristinpyörä tossa niille, jotka tietää jotain, niin siinä kiristinpyörässä menee tohon se niinku ite hihnapyörä, se nyt on jossain. Mut tota, tosiaan sen päädystä on ihan vittun pyöreä tuolta, näette niinku kirjaimellisesti sekuntin päästä. No niin, ja tässä se luvattu osa on. Ihanaa, siellä on kierteet, mutta ei oo kumminkaan, ei oo kumminkaan. Tulet koneistamaan Bemarin osia. Tulet syömään ötököitä. Et tule omistamaan mitään. Tulet olemaan onnellinen. Unohdan männän renkaat vaan chillisti ja sitten mun auto käy. Muistakaa sitten aina kun teette jenkaa, aina pitää katkaista lastu. Siis aivan loistavaa, kirjaimellisesti mahtavaa. Taas iloitsemme, vaikka ei ole syytä iloita. Tässä on vielä monta asiaa, mitkä voi mennä päin vittua. Mut hei! Voilà, siellä on uusi kierre. Voilà! No niin, kokeillaan. No niin, nyt ne on taas kiinni. Nyt sen kaiken järjen mukaan pitäisi olla ihan fresh. Huonosti paikallaan vaan. Tässä vaiheessa tämä hihnapyörä rupesi heittämään tämmöistä hienoa settiä. Sinne menee pohjapanssari. He vittu. Noi tuolla heiluu, mut se yksi mies, semmonen iso kokenut apina sanoi, että se on varmaan ihan ok, että se näyttää siltä, että se olisi ok. Ja sit meillä on tämmönen placebo-efekti, että se näyttää siltä vähän niinku se hihna asettuisi paikalleen. Tää on tosi mielenkiintoinen, koska siis ehkä se on vaan toiveajattelu, että se menee parempaan päin, mutta no joo vaan. Jep, sit se räjähtää tässä kohta, jep, se selviää videon kanssa. Jep, se selviää sitten jossain kohtaa teille, että niinku
Joko seuraavat klipit on sitä, kun me vittuunutaan, tai sitten me ollaan tosi iloisia, koska me käytiin juomassa vettä, että niinku, se on yllätys kaikille. Täällä on tämmönen. Ostin Arsilt 30 subbari. Sitten ehkä päästään kuuntelemaan sitä ennen kuin tää pamahtaa paskaksi. No niin, täällä tapahtuu johtoja. Tässä on tää ongelma, että tää on niinku kiisseli, niin tää ei pidä ääntä, niin tästä ei saa semmoista yleistä pahennusta aikaiseksi. Niin sitä varten meillä on tää. Sinne se menee nytten kiinni. Sitten tää sanoo bum bum bum. Niin sit kun noi hihnat räjähtää, niin voi kuunnella pihas silti musaa. Sit Bemaris on enää toi kontin johto ja sitten lommo kyljessä ja parkkitutkat. Tiedättekö mitä se meinaa? Se meinaa teille enemmän kontenttia. Jep. Olkaa iloisia aina kun Bemari. Mulla on semmonen fiilis, että tästä Bemarista saadaan vielä monta korjausvideota aikaan. Me annettiin ton Bemarin niinku olla lämmitä ja tiiäks, se rupes niinku koko ajan kuulostaa siltä, että toi on vähemmän skuppedi. Me mietittiin, että heiluuks toi vähemmän vai ollaanko vaan vittun tripeil. Mutta sitten se on nämä korjannut itsensä. Se pyörii aivan täydellisesti, kun se lämpis kerro. Koska mission success, niin nyt siinä on ne kaikki muovisuojat. Ihanaa. Hyvä se on. Tykkää, jos tykkäsit. Tilaa, jos tilasit. Hyvästi.